Ja tervetuloa kaikille tähän Karantsiinin koti- ja kouluyhdistyksen infotilaisuukseen tai oikeastaan viralliseen kokoukseen. Ja koska tämä on nyt meidän virallinen kokous, niin minun pitää käydä tässä muutama puolessa minuutissa kokousasiat läpi, eli aloitan sillä. Eli kokous avataan kello 7:06. Ja täällä on paikalla riittävän monta yhdistyksen hallituksen jäsentä, eli kokous on virallinen. Täällä on esityslista, joka ei ole itse asiassa siis se asialista, joka teille on jaettu, vaan tämmöinen hyvin lyhykäinen virallinen esityslista. Hyväksytäänkö meidän esityslista? Kyllä, kiitos. Ja edellisen kokouksen pöytäkirja on ollut nähtävillä, se hyväksytään. Hyvä, kiitos. Ja nyt olemmekin jo kohdassa 5, joka on tämän koulun sisäilmatilanteen keskustelu. Ja annan puheenvuoronkin rehtorille tässä välissä. Hyvää iltaa koulun puolesta aivan kaikille. Ihan ensin totean, että olen hyvin iloinen siitä, että te vanhemmat olette olleet todella aktiivisesti mukana ajamassa tämän koulun asiaa. Se on suuri ilon aihe. Viime pikkujouluissa sanoin omalle henkilökunnalle, kun nämä sisäilmaongelmat ja sitten viemäritulvaongelmat ja ilmastointiongelmat ynnä muut ongelmat olivat jo tiedossa, että meillä ei ole mitään hätää, vaikka laiva vuotaa ja lahoaa alta niin kauan kuin miehistö on täyttä rautaa. Ja nyt mä sanon sitä samaa teille, että te olette osa miehistöä, te vanhemmat, ja se on todella hieno homma, että teistä on löytynyt sellaista aktiivisuutta, mitä tämäkin ilta osoittaa, että te olette todella aktiivisesti jokainen omalla tavallanne ajamassa koulun ja lasten asiaa ja puhdasta sisäilmaa tänne. Samoin mä tässä vaiheessa kiitän, täällä on sivistystoimen edustajia, täällä on tilapalvelujen edustajia, ja sanon, että rehtorin näkökulmasta, kun mä oon tässä alkutalven ollut hyvin aktiivisesti tässä työssä ja vieläkin on ollut välillä, olen tehnyt etätyöpäiviä välillä, niin kuin te kaikki vanhemmat tiedätte, mä olen osittain sairaslomalla, osittain töissä vähän pätkittäin, milloin nämä mun sytostaattihoitoni sallivat, niin olen siis töissä ja sit kuitenkin olen ollut yhteydessä sisäilmasta hyvin moniin tahoihin. Mulle on soitelleet Espoon luottamusmiehet, mulle on soitellut lehdistö ja sitten mä oon ollut paljon sivistystoimen viranhaltijoiden kanssa ja tilapalvelun kanssa tekemisissä. Ja mun näkökulmasta meillä on hirveän hyvä yhteinen tahtotila ihan joka puolella saada tämä talo kuntoon ja saada sisäilma hyväksi ja raittiiksi. Mä olen ollut 80-luvun alussa Hämeessä töissä ja mä oon nähnyt senkin ilmiön, että kun valitettiin talon lämmitysjärjestelmästä, niin kunnasta tuli 5 miehen troikka katsomaan, että missä se kylmä patteri on. Ja kun se näytettiin heille koulutalossa, niin yksi pani kouran patterin päälle ja sanoi, että joo, tää on kylmä. Kääntyi ympäri ja sanoi seuraavalle, että paat tohon teippi. Toinen kaveri tuli ja pani punaisen teipin patterille. Sitten kaverit sanoi, että terve, lähti pois ja koskaan mitään sen kummempaa ei sillä asialle tehty. Ja nyt tämmöistä mentaliteettia mä en ole enää onneksi nähnyt täällä Espoossa ollenkaan. Vaan mä oon nähnyt niin kuin sen mun näkökannalta, että täällä kaikilla on aito tahtotila siihen suuntaan, että asiat laitetaan kuntoon, huolet otetaan vakavasti. Mutta sitten on tietysti tullut pettymyksiä niin mulle kuin teille kuin koulun henkilökunnalle matkan varrella. Ja ne pettymykset on ollut nyt esimerkiksi sellaisia, että nämä aikataulut väkisinkin näyttää menevän pitkälle. Me toivottiin täällä koululla tosi paljon sitä, että me olisi viimeistään elokuusta päästy jo väistöön ja tämä talo olisi laitettu korjauksen alle. Mutta ainakin nyt sitten viimeisen tiedotteen mukaan se ei välttämättä mene ihan siinä aikataulussa. Tämä tiedote on teille vanhemmille lähetetty. Mä oon sen Vilma-viestissä lähettänyt ja se on Tilpan tiedote ja se on Espoon nettisivuilla luettavissa. Samoin sitten täällä on joutunut niin kuin näkemään sellaista asioiden pitkittymistä, vaikka sitä ei toivo, että sitä mukaan, kun on esimerkiksi viemäreitä kuvattu, sitä mukaan ongelmia on tullut
esiin lisää. Tavallaan se on tietenkin hyvä. On hyvä, että kaikki ongelmat tulee näkyviin, mutta olisi toivonut, että niitä ei olisi löytynyt niin paljon. Ja jos te tämän tilaisuuden lopuksi haluatte saada semmoisen elämyskävelyn, niin kävelkää tuosta seuraavan itäsiiven läpi, niin te huomaatte, millaista täällä koulupäivän elämä on, kun siellä on näitä kohdekorjaustiloja, alipaineistettuja, osastoituja kohtia, niin siellä oppilaamme joutuvat todellakin pujottelemaan koulukäytävillä. Ja te vanhemmat tiedätte, että meillähän on ollut täällä luokkia suljettuna ja osa luokista on kiertänyt toisissa luokissa. Ilmastointiremontti näyttää, tai ilmastoinnin nuohous näyttää siltä, että kun talvella tehtiin, niin se ei ole onnistunut. Ja nyt tänne oli viimeisen tiedon mukaan, tänne olisi ollut tulossa tutkija tekemään lisää sisäilmatutkimuksia tai jotakin näytteenottoja, mutta mä oon saanut nyt Tilpasta tänään tiedon, että nämä ilmastoinnin nuohouksetkaan eivät tule valmistua vielä ensi viikon aikana, eli mun ymmärryksen mukaan silloin ei kannata vielä mitään näytteenottoja tehdä, jos huoltotyöt on pahasti kesken. Näytteenotot ei silloin onnistu eikä kerro todellista kuvaa. Sitten ensi viikolla, vai oliko jo tällä viikolla, niin ympäristöterveys on tekemässä ylimääräisen tarkastuksen taloon. Siitä kiitän sivistystoimea. Sivistystoimi pyysi meille ylimääräisen tarkastuksen ja se on nyt tulossa. Ja nimenomaan mun ymmärtääkseni tehtävänantona on nimenomaan se, että ympäristöterveys katsastaisi talon, että onko täällä turvallista olla lasten ja aikuisten töissä. Ja sen enempää en osaa sanoa, mitä sitten ympäristöterveys tutkii ja katsoo ja näkee, mutta olen hyvilläni siitä, että semmoinen tarkastus kuitenkin tehdään. Samoin kuin niistä jo tehdyistä tutkimuksista ja vielä edessä olevista. Sitten tiedotin teille siitä, että me saatiin odottamisen jälkeen kuitenkin saatiin ilmanputsareita. Niitä on muutamassa luokassa. Sekin on hyvä asia. Mutta kuten tänään opettajakokouksessa pohdittiin, että nehän eivät saa olla mikään pysyvä ratkaisu. Ne on vain hätäapu siihen, että selvittäisiin siihen asti, kun saadaan asiat ihan oikeasti kuntoon. Ja niitä on nyt laitettu niihin luokkahuoneisiin, jossa mun ja koulun tietojen mukaan on eniten ollut oireita.